No joo, tässä tää mun omaisuus periaatteessa on, että 3 vuottahan mä oon jo kellunut. Ei tää mikään katoamistemppu ollut, että mä halusin tehdä tän, että... Ja miten se sanontakin nyt menikään, että... Ei meri miestä pahenna, ellei mies merimiestä. Tai ainakin sinne päin. No, voitais tästä sitten laittaa vehkeitä käyntiin. Kuunnelkaa mitkä soundit! Rentoa puuhaahan tää on, että mikäs tässä ajalla kun koti liikkuu mukana. Niin kuin varmaan ymmärrätte. Joo. Itse asiassa nyt vois käydä pesulla, eli hilentää vähän vauhtia. Ja... Mulla on tuolla shampoot ja muut hoitoaineet mukana. Siis vaikka veneessä asuu, niin kyllä hygienia olla pitää. No ei siinä mitään, sit vaan mennään. No, laitetaan tää vielä tähän tälleen isänmaallisesti. Ja sitten ei muuta kuin pesu. Tää se on elämä. Siko lissima serena. Kiitos veneestä! Hei, mitä helvettiä, kun mene?